Just getting, you know, really worried and do you want to go home tonight? Ja tässä vielä myöhäisillan uutiset. Kaksi miestä on saanut surmansa räjähdysmäisesti levinneessä autoverstaan tulipalossa Tampereella. Poliisin mukaan palo sai alkunsa huolimattomasti käsitellystä propaanikaasupullosta. Alustavien tietojen mukaan miehet kuuluivat murtoliikaan, joka on varastanut arvoesineitä asunnoista ympäri Etelä-Suomea. Yksi liikan jäsenistä on edelleen karkuteillä. Poliisi tutkii asiaa. Ulkomailta.
Te ette sillä mitään tee. Lipassa ei ole mitään arvokasta. Siis mitä? Kuka sä oot? Mä omistan sen talon, josta toi Lipas vietiin. Se kuuluu mun tyttärelle. Pidän sitä muistona. Hänen kuolemasta on ollut 32 vuotta. Joka vuosi hänen syntymäpäivänään avaan sen ja muistelen häntä. Se on ainut hetki, jolloin itke häntä enää. Ja sitten jaksan taas vuoden pidemmälle. Tässä Lipassa on ainut muisto hänestä. Kaikki, millä on mitään merkitystä enää.